takas päälle. Yes. Elikkä tervetuloa pienimääräisesti, mutta asiantuntijoita kuitenkin paikalle tällaiseen demotilaisuuteen NoSS on järjestämä. Ja tässä on tosiaan Vorna ID ja Olevi-teknologia tarkoitus käydä läpi. Vähän, että mitä kaikkea uutta on kehitetty, suomalaisia ratkaisuja tunnistamisen ja identiteettihallinnan puolella. Mutta voitaisiin vähän esittäytyä, että ketä kaikkia meillä on tässä esittäjien paikalla tai muuten edustajina. Jos mä nopea käyn läpi ja sitten voit itse vaikka sen jälkeen hieman sanoa itsestänne. Eli Vorna ID:n puolelta teknisenä henkilönä Jari Metsälä. Sitten on Olevin isä ja kehittäjä Kari Laalo. Ja sitten on tietoturva- ja IAMin parissa pitkään eri rooleissa toiminut Pekka Haagström. Ja sitten minä, Juho Erkkilä, NoSS on perustaja. Osa on varmaan tehnytkin munkaan töitä ja IAM-arkkitehtinä toiminut aika pitkään, mutta ihan tekninen toteuttaja ja asiakasratkaisuja eri kokoisissa yrityksissä, eri liiketoiminta-alueilla, tunnistamista, valtuushallintaa, kaikkia kombinaatioita enemmän ja vähemmän. Ja esityksen kulku. Ollaan heti kalvoissa, mikä on aina tylsää. Toivotaan, ettei ihmiset ala nyt jo nuokkumaan, mutta kyllä siellä demokin on tulossa. Ja ennen kuin mennään tuohon demoon, niin Pekka on luvannut pitää pienen puheen tästä IAM-alueesta yleisesti, joka liittyy sitten osittain tähän, mitä käsitellään nyt. Ja toivottavasti se herättää sitten myös keskustelua tähän demoon, että saadaan aivot liikkeelle. Olisiko esittäjistä joku halunnut puhua vielä ennen kuin mennään tuohon Pekan puheenvuoroon vai annetaanko Pekalle esitysvuoro? Annetaan Pekalle. Yes. Ja tervetuloa kaikille lämpöisesti. Joo, kiitos. Näkyykö meikäläisen esitysruutu? Näkyy hyvin. Ok. Niin kuin Juho totesi, niin mä alustan tässä tämän demon. Ja mä aloitan vähän pidemmältä historiasta, että tässä on kaksi kalvoa. Toinen heijastaa tätä kehitystä, mitä IT:ssä on tapahtunut, ja toinen, mitä liiketoiminnassa on tapahtunut, ja niistä kumpuavat tarpeet muutoksille. Et vaikka me ehkä koetaan, että me ollaan tehty IDM ja IAMia niin pitkään, ja tässä ei niin kuin vähän aikaan oikein tapahtunut muutoksia, niin se korjausvelka on kuitenkin melkoinen, ja me ollaan monessa mielessä niin uuden edessä liittyen IAMiin. No, tästä IT-historiasta, niin meikäläinen itse tuli työelämään niin tuossa 80-luvun lopulla, ja itse asiassa ensimmäinen järjestelmä, jota mä käytin, niin oli keskustietokone, mutta hyvin pian silloin 80-luvun loppupuolella niin me innokkaana kehitettiin näitä client-server-arkkitehtuurin sovelluksia, ja tyypillistä sille aikakaudelle oli, että nämä käyttöoikeustiedot siltä osin, kun niitä tarvittiin, niin oli aina näiden applikaatioiden sisällä, ja se oikeastaan loi tämmöisen, sanotaan, kauhukuvan tai pysyvän ongelman tälle identiteetin hallinnalle, että me luotiin semmoinen perinne, että tämmöisiä erillisiä identiteettisaarekkeita syntyy organisaation sisälle. Siinä, missä se edellinen arkkitehtuuri keskustietokoneella, niin kaikki oli keskitettyä. No, aika pian sitten 80-luvun lopun jälkeen niin tuli netti, 90-luku, ja se alkoi sillä, että tehtiin jotain, sanotaan julkisia verkkosivuja, mainossivuja,
aika nopeasti niin isot organisaatiot halusivat, että hei hetkinen, että viedään tänne kanssa operatiivisia tietoja. Ja mä itse tulin mukaan, mä teen paljon vakuutusyhtiöille töitä ja se oikeastaan niin sitten korosti tämän identiteetin hallinnan merkityksen, että yhtäkkiä meidän pitikin hallinnoida valtavan määrän ulkoisten käyttäjien käyttöoikeuksia ja osa niistä oli yritysasiakkaita, jotka jossa sitten käyttäjät operoikin niitä järjestelmiä niin edustamansa organisaation antamalla valtuutuksilla. No, siinä yhteydessä myöskin niin syntyi tämä palveluarkkitehtuuri. Tämä SOA on hyvin voimakkaasti nivoutuu myöskin tietoturvaan, että Statement of Applicability, mutta tässä niin tämmöinen palveluarkkitehtuuri, että tehdään paljon tämmöisiä yhden tehtävän metodeja, joita sitten pystytään orkestroimaan ja uudelleen käyttämään. Että jos nyt vaikka isossa pankissa, niin siellä on vain ja ainoastaan yksi tilisiirtometodi, jota sitten lukuisa määrä muita sovelluksia saattaa hyödyntää. Ja siitä oikeastaan kumpuaa sitten tämä Zero Trust, että emme luota siihen kanavaan, josta se kutsu tulee, vaan jokaisen palvelun täytyy pystyä itse verifioimaan, että kutsun esittäjä on se käyttäjä, joka hetki sitten kirjautui sisään tämän organisaation palveluihin. Ja nyt tavallaan taas on niin kuin iso muutos käynnissä tämän tekoälyn myötä. Toki siinä on paljon hypeä ja mä itse uskon, että tämmöinen RAG-tekoäly on se, mitä yritykset tulee eniten hyödyntämään. Että jos toisessa päässä on tällainen kielimallien kouluttaminen, niin se on ehkä suotu vain ja ainoastaan niin kuin Microsoftin ja Googlen ja Facebookin kaltaisille organisaatioille. Yritykset tulee rikastuttamaan sitä omilla tietolähteillään ja siinä mielessä niin kuin IT-näkökulmasta niin tämä tekoäly luo uuden käyttöliittymätyypin, joka eheyttää sen käyttökokemuksen, että me asioidaankin näiden sovellusten kanssa, ei perinteisten graafisten käyttöliittymien avulla, vaan tekoälyn avulla. Ja se on ihan uusi haaste identiteetin hallinnalle, että miten me luvitetaan sen tekoälyleijerin kautta. No, viime loppumetreillähän se on sitten, että kun transaktioita syntyy ja se samainen palvelu kutsuu, että tulee se sitten sen graafisen käyttöliittymän kautta tai sieltä tekoälyn kautta. Ja loppumetreillä se on palvelu, jonka täytyy verifioida se, että keneltä se alkuperäinen palvelupyyntö on tullut ja onko hän luvitettu siihen tai ei. Mutta hyvin paljon suuria muutoksia ja kaikki ehkä, mitä tässä nyt on listattuna, niin on näitä isoja sukupolven vaihdoksia. Ja mä itse koen, että tämän tekoälyn tulo sovellusarkkitehtuuriin on vähintäänkin yhtä iso murros kuin mitä internetin tulo oli 90-luvulla. No, toinen tapa katsoa tätä kehitystä niin on liiketoiminnan kannalta ja tässä on tämä perinteiset liiketoimintamallit, että on business tai kuluttajabisnes ja on sitten yritysbisnes. Ja se on oikeastaan nämä kaksi, jotka on työllistänyt IAMin asiantuntijoita. No ehkä vielä voi sanoa, että business to employees, että sisäiset käyttäjät. Ja monessa mielessä ja monta kertaa on toteutettu erilaisilla ratkaisuilla, että sisäiset käyttäjät, niin me optimoidaan näitä onboarding ja offboarding prosesseja, mutta sitten kuluttaja, yritysasiakkaat tai yksityiset asiakkaat, niin IAMin täytyy mahdollistaa ne erilaiset asiointimallit näissä sähköisissä palveluissa. No, digitalisaatio tuli oikeastaan jo Amazon perustettiin 90-luvulla, mutta sille on keskeistä, että meillä onkin digitaalinen alusta, jossa me välitetään niin meidän omia kuin meidän ekosysteemissä olevien muiden palveluntarjoajien palveluita meidän sidosryhmille.
ja tulee tämmöinen monen suhde moneen, että ei ole enää kysymys siitä, että me hallittaisiin ainoastaan käyttöoikeuksia meidän hallinnoimiin palveluihin, vaan myöskin meidän sidosryhmien tarjoamiin palveluihin, ja me toimitaan kanavana tässä. No toki sama on myöskin pienemmässä mittakaavassa niin konserniyhtiöissä, jossa emoyhtiö toimii tietyn tyyppisenä alustana koko konserniin kaikille yrityksille. Ja viime kädessä sitten ne transaktiot, jotka syntyy niin konserniyhtiöiden ja niiden sidosryhmien välillä, on aina kahdenkeskisiä sopimuksia, mutta emoyhtiön puolesta niin nämä palvelusopimukset on tämmöisiä monen suhde moneen. Me fasilitoidaan sitä pääsyä siihen ekosysteemiin ja kaikkiin niihin palveluihin. No, tekoäly mä käsittelin jo tuossa. Tulee uusia liiketoimintamalleja, ja ehkä tässä on sama kuin mitä internetin tulossa, että ne, jotka on aikaisin liikkeellä, niin ne hyötyy kaikkein eniten. Sitten kun markkinat on kyllästetty, niin siitä on aina vaikeampi tulla mukaan siihen liiketoimintaan. Ja tuossa ehkä digitalisaatiosta voisi myös sanoa sen, että jatkossa niin täytyy olla tietty kyvykkyys, jotta voi osallistua siihen liiketoimintaan digitaalisella alustalla, että meidän pitää pystyä federoimaan niitä meidän omia identiteettejä tälle palvelun tarjoajalle. Et jos näitä kahta kalvoa katsoo, niin IT:ssä paljon muutoksia, me ollaan ison äärellä tekoälyn kanssa, liiketoiminnassa, niin oikeastaan IAMI-toteutukset pitkälti perustuu näihin perinteisiin liiketoimintamalleihin, ja kovin paljon me ei ole vielä raaputettu edes tätä digitalisaatiota, puhumattakaan sitten tekoälyn tuomista uusista asiointimalleista. No, näistä kahdesta niin kumpuaa sitten kaksi isoa parannustarvetta. Eka on se, että näiden pääsyn pitää aina tukeutua kaupallisiin sopimuksiin. Tarkoitan, että mä käytän paljon tätä pankkiesimerkkiä, että jos meillä on pankki ja meillä on kaupallinen sopimus jonkun organisaation kanssa, että he käyttävät verkkopankkia ja vaikka arvopaperikaupan palvelua, ja organisaatiossa meidän asiakas on sitten delegoinut omille käyttäjilleen käyttöoikeuksia näihin kahteen erilliseen palveluun, niin jos jostain syystä pankki tai asiakas itse irtisanoo vaikka arvopaperikaupan palvelun, niin samalla hetkellä täytyy kaikkien niiden käyttöoikeuksien päättyä, jotka oli annettu perustuen siihen sopimukseen, että asiakas tekee arvopaperikauppaa. Eli tässä näiden transaktioiden kiistämättömyyden näkökulmasta niin käyttöoikeuksien elinkaaren integrointi siihen lähdejärjestelmään on huomattavasti tärkeämpi kuin mitä me painiskellaan perinteisellä puolella, että kun työntekijä lopettaa, niin käyttöoikeudet pitää erääntyä samalla. Ja se nyt on ehkä helpompaa, että monesti, että jos me disabloidaan käyttäjä Azure AD:sta, niin me emme enää federoi sitä meidän sisäistä käyttäjää näihin meidän erilaisiin palveluihin. Niin tämän merkitys kasvaa huomattavasti, kun puhutaan organisaatio tai sanotaan ulkoisista käyttäjistä. Toinen on sitten ehkä tämä muutos tässä itse auktorisointilogiikassa, asiointimallissa, ja me ollaan hyvin totuttu tähän two-phase authenticationiin, että me tarvitaan joku tokeni, joku työkalu, millä me verifioidaan, että me olemme tämän salasanan haltija, niin on myöskin tämmöinen käsite kuin kaksivaiheinen auktorisointi. Ja se tarkoittaa sitä, että palvelun tarjoaja itse asiassa auktorisoi sen asiakasorganisaation käyttämään palvelun tarjoajan palveluita. Tuossa esimerkissä, että ensiksi pankin pitää auktorisoida, onko se asiakasorganisaatio oikeutettu tekemään arvopaperikauppaa. Nyt kun heidän käyttäjä yrittää
tehdä sitä. Ja jos se onnistuu, niin sen jälkeen palvelun tarjoaja pyytää siltä asiakasorganisaatiolta auktorisointia, että he hyväksyvät sen, että se heidän käyttäjä tekee juuri sitä toimintoa sen arvopaperikaupan sisällä. Ja näiden vaatimusten mahdollistaminen edellyttää identiteetin hallinnalta paljon. Voi sanoa, että se executataan siellä pääsyn hallinnassa, kun tehdään näitä sisäänkirjautumispäätöksiä, alustetaan istuntoja ja tehdään auktorisointipäätöksiä. Ja IDM:n täytyy tarjota se riittävä informaatio, jotta Access Management pystyy suoriutumaan omista tehtävistään. Ja tämän liiketoimintalogiikan kuvaaminen käsitemallina on erilaisia variaatioita. Tämä perusmalli heijastaa, voi sanoa, sitä patenttiratkaisua. Jos te katsotte tätä kuvaa, niin nämä siniset laatikot itse asiassa ilmaisee sen asiakasorganisaation, sanotaan sidosryhmä. Toki se voi olla myöskin yksityishenkilö. Et meillä on yksityisasiakkaita, meillä on yritysasiakkaita, heillä on runkosopimuksia ja niihin runkosopimuksiin on liitetty erilaisia sähköisiä palveluita, services, perustuen näihin liikesopimuksiin, business-sopimuksiin. Ja näiden online-palveluiden sisältö määräytyy kaikista niistä käyttöoikeuskohteista, jotka on linkitetty kyseisiin palveluihin. Ja tämä on oikeastaan se sidosryhmätason valtuutus. Ja se ensimmäinen auktorisointi perustuu tähän, että jos käyttäjä klikkaa jotain, haluaa tehdä transaktion, haluaa myydä osakkeita, niin ensimmäinen vaihe auktorisointia katsoo, että hei, onko käyttäjän edustama sidosryhmä valtuutettu tekemään tämän kaltaisia transaktioita. Ja jos se onnistuu, niin sen jälkeen me kysytään siltä asiakassidosryhmältä, että hyväksyvätkö he oman käyttäjänsä, juuri tämän käyttäjän, tekevän tämän kaltaisen transaktion. Ja tässä nämä nuolet osoittaa tätä riippuvuussuhteita, että kun käyttöoikeuksia myönnetään, niin se on riippuvainen siitä liitoksesta, että runkosopimukseen on nyt liitetty vaikka verkkopankki tai arvopaperikaupan palvelu. Ja jos me disabloidaan hetkellisesti tämä business-sopimus tai se päättyy, se irtisanotaan, niin saman tien tämä viiteeheys huolehtii siitä, että tämä kaikki käyttöoikeudet, jotka perustuu siihen, että kyseinen palvelu on liitetty runkosopimukseen, niin joko disabloituu hetkellisesti tai terminoituu lopullisesti. Tässä on ehkä hyvä huomioida kanssa tämän digitaalisen identiteetin eri layerit, eli tuolla sidosryhmissä niin ne on niin sanottuja juridisia henkilöitä tai luonnollisia henkilöitä. Ja Philip Windley käyttää niistä nimitystä ensimmäinen nolla layer identiteetti. Ja he voivat tehdä runkosopimuksia ja nyt tässä meidän ekosysteemissä niin meillä voi olla useita eri sidosryhmiä, jotka tarjoaa näitä palveluita. Ja sitten jokainen sidosryhmä voi nimetä omia käyttäjiä, joka on se seuraava layeri näistä digitaalisista identiteeteistä, ja myöntää niille erilaisia käyttöoikeuksia niissä rajoissa, mitä kyseinen sidosryhmä itse on saanut. Ja sitten se, että kun yksi ja sama henkilö voi olla käyttäjäkontekstissa monessa eri palvelusopimuksessa ja monelle eri sidosryhmälle, niin on hyvä eriyttää nämä tunnukset, jolla kirjaudutaan sisään siitä käyttäjäentitystä. Ja nyt esimerkiksi niin siellä voi olla useita eri käyttäjiä,
joihin jokaiseen on liitetty yhdet ja samat tunnukset, vaikka pankkitunnistus, me luotetaan vaikka pankin tekemään tunnistukseen, ja nämä tunnukset epäsuorasti osoittaa näihin sidosryhmiin, palveluntarjoajiin ja henkilöihin tämän HETUn kautta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä on tässä ekosysteemissä useita eri sidosryhmiä, jotka toimii palveluntarjoajina, niin he eivät pysty näkemään, että sama henkilö toimii eri organisaatioiden edustajina, koska me pystytään säätämään sitä näkyvyyttä näihin tietoihin kullekin osapuolelle heidän luvitusten mukaisesti. Mutta tämä on sellainen perusmalli, ja tätä on paljon sovellettu käytännössä, on paljon erilaisia sähköisiä palveluita, jotka rakentuu tämän kaltaisen käsitemallin ympärille, mutta viitaten noihin kahteen edelliseen kalvoon, niin tässä on paljon, voi sanoa, korjausvelkaa IAMissa, ja sitä mukaan, kun organisaatiot lähtee hyödyntämään uusia liiketoimintamalleja, ja syntyy tarve myöskin rakentaa se liiketoimintalogiikka sen identiteetin hallinnan sisään. Tässä voisi ehkä vielä sanoa niin kuin sen, että yksi muutos myöskin, että siinä missä me aikaisemmin ollaan hallinnoitu tai varastoitu näitä käyttöoikeustietoja meidän ylläpitämiin, meidän ekosysteemin tarjoamiin palveluihin, niin jatkossa ensisijaisesti me ylläpidetään käyttöoikeuksia meidän käyttäjien hyödyntämiin palveluihin. Tämä tarkoittaa sitä, että nämä servicet, jotka täällä on, niin ne voi hyvin olla täysin ulkopuolisen tahon, jota meidän organisaatio, jonka palveluita meidän organisaatio käyttää. Ja silloin me pystytään tässä järjestelmässä niin ylläpitämään tietoja, vaikka meidän Pekka, hänellä on käyttöoikeus tuonne pankin palveluihin. Ja kun Pekka menee käyttämään niitä, niin me federoidaan ne käyttöoikeudet tässä kakkosvaiheen auktorisoinnissa. Toki se edellyttää sitten tietysti sen, että nämä palvelun tarjoajat julkaisevat nämä access packages näille palveluita käyttäville organisaatioille niin, että me voidaan sitten importata tänne serviceitä, joita meidän palveluntarjoajat tarjoaa, ja niitä käyttöoikeuskohteita, niitä rooleja, käyttöoikeusrooleja tänne access roles käsitteeseen, että me voidaan luvittaa meidän käyttäjiä näihin ulkoisiin palveluihin, ja sitten kun he menee käyttämään, niin siinä ykkösvaiheessa palveluntarjoaja auktorisoi meidän organisaation käyttämään niitä palveluita, ja sen jälkeen he teettävät meillä sen auktorisointipäätöksen, ja se edellyttää sitä, että me ollaan meidän omassa hallintajärjestelmässä luvitettu meidän omat käyttäjät. On paljon erilaisia käyttötapauksia, ja oikeastaan näiden käsitemallien hyvyys ja heikkoudet ratkeaa siinä happotestissä, että mitä kaikkea tällä pystytään tekemään. Mutta pidemmittä puheitta, niin mä vapautan ilmatilan demolle, ja sen jälkeen voidaan keskustella näistä aiheista lisää. Kiitos. Kiitos Pekka. No niin. Siinä oli hyvä pohjustus, koska tässä aiheessa on paljon samoja asioita. Ja mun täytyy myös vähän pohjustaa demoa, että mitä tässä tapahtuu. Meillä on tällainen kuvitteellinen yritys, Manufa, joka on siis tämä on palveluntarjoaja yritys nyt, tai esittää palveluntarjoajayritystä. Ja
kuvitteellisesti tekevät erilaisia osia ja myyvät niitä sitten asiakasyrityksille. Heillä voi olla web-palvelu, jossa voi sitten toimia asiakasyrityksen housuissa, tehdä siellä tilauksia, tarkastella omia tilauksia ja tehdä pyyntöjä, mitä se ikinä onkaan. Tämä on nyt tämä niinku pohja-asetelma. Ja nyt sitten minä toimin tässä asiakasyrityksen käyttäjänä, joka on menossa tänne palveluun sisään. Niin nyt sitten tämä menee hyvin nopeasti ohi ja mä puran tämän uudestaan. Eli täällä on kirjautumisnappi. Se pyytää multa laitetunnisteen ja mä oon sisällä ja demo on ohi. Mutta mä käyn tätä vähän läpi, niin saadaan tähän lihaa luitten ympärille. Eli mitä tässä tapahtui on se, että kun mä kirjaudun sinne sisään, niin mun yrityksen tiedoista kerätään tietyt asiat. Eli sieltä tulee yritystietoina yrityksen IDP:stä, että kuka on, ja tietysti vahva tunniste siihen, että se on niin kuin sieltä IDP:stä. Tässä on välissä Vorna-ID, joka tekee sitten yksilöllisen tunnisteen minusta, jonka jälkeen mut voidaan paremmin tunnistaa siellä, jos tulee vaikka audittitarpeita tai lokeja tai mulle luvitetaan lisää asioita. Ja sitten Pekkakin puhui näistä sopimuksista, niin nyt sitten se yritys, mistä mä tuun, niin sillä yrityksellä on sopimus Manufan kanssa ja ne tulee sitten täällä näin. Täällä on NoSS on yritystiedot ja leikoodi on kuvitteellinen tuossa. Ja tietysti siellä voisi olla sitten alkupäivää ja loppupäivää sopimuksen muita tietoja. Eli me saadaan sen lisäksi, että tunnistetaan käyttäjä, niin voidaan katkaista se homma siihen, jos sopimus yritysten välillä on rikki tai ei voimassa. Ei sanota, että rikki, vaan että ei ole vielä valmis tai on päättynyt. Niin se on yksi kerros siinä. Ja lisäksi sieltä Vornasta voi tulla myös tietty setti rooleja, mitä on osoitettu. Eli jos yritysten välillä on tietoa, että tietyt käyttäjät saavat oletuksena tietyt roolit ja tietyt käyttäjät saa vaikka enemmän rooleja, ne saadaan sinne rikastettua. Ja tietysti customer numberi. Eli se menee hyvinkin näppärästi kaikki ne tietoinensa sieltä läpi. Mä laitan täältä logouttia ja hetki pieni. Otetaan tuosta refressi vielä. Tuosta toisellaan kiinni. Mä näytän vielä, mitä siinä oli siinä. Mennään uudestaan Manufan sivuille, kirjaudutaan. Eli tosiaan tämä ohjaa ensiksi sinne Vornan ohjaukseen. Ja mitä tässä on, niin nyt kun mä sanoin, että yrityksen tiedot, mutta tämä antaakin sormenjälkeä. Mutta mä olin siis aikaisemmin, tämä oli nyt se happy case. Mä olen aikaisemmin mennyt tänne, tottunut käyttämään, mä olen rekisteröinyt mun laitteen luotetuksi laitteeksi. Niin tämä on käyttäjälle todella näppärä, että yksi nappi ja sisään. Mutta voidaan myös käydä läpi siitä, että se on ihan oikeasti käy jossain ulkoisessa IDP:ssä kysymässä niitä tietoja. Niin mennään uudestaan, otetaan eri käyttäjä. Halutaan kirjautua sisään ja siis näitä kirjautumiskokemuksia, tämä nyt on demoympäristö, niin pitää muistaa, että asiat on sen näköisiä, mitä nyt tällä hetkellä meillä demoympäristössä on. Eli
nyt se sanoo, että rekisteröinti puuttuu. Mä voisin rekisteröidä laitteen, mikä mulla äsken omalla tunnuksella oli, mutta haluan kuitenkin mennä tilapäiskirjautumisella yrityksen tiedoilla. On Kalle kirjautu ja otetaan se unohda. Todennäköisesti käytetään Kallea siinä uudestaan, mutta ihan vaan, että se lähtee alusta asti. Eli mulla on yrityksellä nyt Microsoftin tenantti, missä mä hallinnoin työntekijöiden tietoa, ja Kalle on nyt aloittanut mulla kesäharjoittelijana tässä demotilaisuutta varten. Kalle laittaa salasanankin sinne sisään, haluaa pysyä kirjautuneena, ja sen jälkeen Kalle pääsee sisään kanssa. Eli se menee sillä yrityksen tiedoilla, ja se saa jälleen sieltä yrityksen Entrasta, ja se voisi olla tietty mikä tahansa muu IDP, sieltä tiedot. Sille generoituu myös Vorna ID, jota voidaan käyttää moniin tarkoituksiin sitten tuolla taustalla. Yritystiedot tulee sieltä sopimuksesta, eli koska se kuuluu tähän NoSSO-yritykseen, niin ne on siellä paikallaan. Ja samoin sitten autorisointitiedot, että mitä rooleja Kallelle kuuluu, niin ne on tässä. Ja Kalle pystyy samalla lailla sitten rekisteröimään luotetun laitteen, jonka jälkeen se menee suoraan sillä sormenjäljellä sisään. Tai mikä on se menetelmä, millä hän sen luotetun laitteen rekisteröikään. Eli tässä oli 2 teknologiaa välissä, jotka toteutetaan koko putken, ja pääosissa on nyt nimenomaan se Vornan valtuutus, yritystiedot sopimuksista, ja sitten Olevin teknologialla tarjotaan näitä liittymisiä eri IDP:hen ja mahdollistetaan sitten halutut muut tunnistemenetelmät, eli voidaan tunnistettuun käyttäjään antaa mahdollisuus rekisteröidä luotettu laite. Hän voi halutessaan jättää pois tai laittaa muita tapoja. Eli sinne voisi lisätä vaikka FTN-kirjautumista myös vahvistamaan henkilöllisyyttä. Sori Juho, että tuun tähän väliin, mutta Olevi tosiaan mahdollistaa kytkeytyä erilaisiin tunnistusvälineisiin. Että se tunnistusväline voisi vaikka olla joku identiteettilompakko sen sijaan, että se on organisaation IDP esimerkiksi. Se voi olla oikeastaan mikä tahansa väline. Joo, just näin. Ja varmaan nyt jatkon kannalta, kun on tulossa tämä uusi EU-asetus, missä tulee nimenomaan nämä Euroopan identiteettilompakot, niin mä näkisin, että Olevilla tulee olemaan tuki myös niihin sitten, kun sieltä se teknologia selkeentyy. Hyvä. Demo lyhyt, mutta toivottavasti ytimekäs, ja voisin siitä vielä tehdä tällaisen rautalankaversion, mitä tuossa tapahtui, jos se ei käynyt vielä noista ilmi. Eli minä olin tässä se asiakaskäyttäjä asiakasyrityksessä, ja sen sijaan, että olisin kirjautunut tänne Manufan sovellukseen, jota haluan käyttää yrityskäyttäjänä, niin en mennyt millään sovelluskohtaisella käyttäjänimellä ja salasanalla, ja siellä ei ollut taustalla nyt tällaista niin kuin kovakolvattua, vaan se tuli tämän yritysvaltuutuksen kautta, joka teki sitten tunnistusratkaisun ohjauksen minun yrityksen Entraan, joka on yhteisesti luvitettu. Eli se on tietysti, Manufa on omassa sopimuksessaan päättänyt, että kirjautuva asiakasyritys tämä saa kirjautua omalla IDP:llään. Ja tosiaan tuo Olevi pystyisi tekemään myös ulkoisia kutsuja, eli se voisi hakea lisää tietoa ulkoisista lähteistä siihen putkeen mukaan.
Nyt demossa ei keskitytty siihen, mutta se olisi mahdollista. Laiterekisteröinti oli mukana, eli minulla oli oma laite luotettuna laitteena. Meni tällä sormenjäljellä. Ja sitten Vorna ID hoiti tämän sopimuspuolen, eli sitten se tarkisti vielä, että onko siellä sopimukset voimassa, saako se kirjautua, mitä muita tietoja se saa mukaan. Ja tämä Vorna ID:n tiedot voisi olla hyvinkin ERPin mukaisesti sitten siellä, että mitä saa toimia. Ja tietty tätä ketjuahan voisi jatkaa enemmänkin, eli tässähän valtuutusta voisi halutessaan tehdä enemmän, eli eihän mikään estä, että siellä olisi sitten valtuutettu kolmas osapuoli. Eli se asiakaskäyttäjä voisi itse haluta, että heillä on joku kolmas osapuoli, joka oikeasti hoitaa tätä heidän Manufa-päädyn käyttöä. Eli siinä olisi sitten Vorna ID Olevi myös mukana ja olisi sopimuksen näytetty, että sieltä kolmas osapuoli saa kirjautua ja saa sitten asiakasyrityksen housut jalkaan ja teepaidan päälle kirjautumaan sinne Manufaan ja toimimaan siellä. Eli tämmöinen. Nyt mä en näe sieltä, mulla on tämä esitysmoodi, jos on kysymyksiä tai muita, niin nyt alkaa olla aika hyvä hetki. Pekalla oli ainakin käsi pystyssä. Joo, tuo oli mielenkiintoista, kun mainitsit tuon valtuuttamisen ja kolmas osapuoli, että voi sanoa niin kuin väki kun vanhenee, niin on enenevässä määrin tarve antaa näitä sidosryhmien välisiä valtakirjoja. Ja sitten myöskin niin tietyillä toimialoilla niin tämmöinen meklaritoiminta korostuu. Ja tämmöinen niin kuin esimerkki, että vaikka Ruotsissa niin voi sanoa, että ei ole yhtään yritystä, joka ei käyttäisi vakuutusmeklaria. Et Suomessa niin paljon nämä vakuutukset menee sitä kautta, että me itse kukin organisaation ja asioidaan suoraan sen vakuutusyhtiön kautta, mutta Ruotsissa ja isossa maailmassa niin voi sanoa likipitäen kaikki B2B-sopimukset tehdään meklareiden kautta ja silloin asiakasyrityksen täytyy valtuuttaa. Ja tämähän on sellainen niin kuin valtakirja, niin se lainsäädäntö on vanhaa kuin katukivi. Se on niin kuin Rooman valtakunnassa ollut. Mutta sitten, että miten se toteutetaan sitten sähköisissä palveluissa, että meidän yritys antaa sille vakuutusmeklariyritykselle ehkä rajatut valtuudet sopia ja muuttaa näitä meidän vakuutussopimuksia ja sitten he kirjautuu sisään omilla tunnuksilla sinne vakuutusyhtiöön ja tunnistetaan nämä valtakirjaketjut, mitä siellä on, että missä rajoissa meklariyhtiö saa itse kunkin asiakkaansa lukuun toimia, niin se on kyllä todella mielenkiintoinen käyttötapaus. Joo, juurikin näin. Onko muita mietteitä muilla? Toi on mun mielestä aika mainio niin kuin use case esimerkki, tämmöinen meklaritoiminta, mihin tällainen voisi hyvinkin toimia. Täällä Nousiaisen Kari. No, joo, hyvä esitys. Kysymys tämmöistä niin kuin automaatio niin kuin mahdollisuuksista, että tavallaan kuinka pitkälti tämä pystytään niin kuin end-to-end niin kuin automatisoimaan tämä ketju. Haluaisiko Laalonkari auttaa tähän vastata? Miten helppo on automatisoida ketju? No siis tunnistamisen osalta niin tunnistaminen on kuitenkin se tunnistaminen, mutta se mitä tunnistaminen pystyy tekemään on se, että me haetaan tosiaan, niin kuin Juho on kirjoittanut tuohon diaankin, on se, että me voidaan hakea niitä
lisätietoja siitä käyttäjästä, ulkoisista lähteistä. Ja tässähän me saadaan tosiaan nyt ne valtuutustiedot Vornasta, mutta periaatteessa siellä voi olla mitä tahansa muitakin tietolähteitä, ja se mitä mulla tulee mieleen on se SERMI siellä asiakasorganisaatiossa esimerkiksi. Mutta tietysti se, että mitä tietoja me voidaan hakea, niin aika pitkälti riippuu siitä asiakasorganisaatiosta, että mitä tietolähteitä siellä on käytettävissä ylipäätään, ja mitä se mahdollisesti se tunnistusväline voi tuoda mukana. Just näin. Sitten mä voisin varmaan jatkaa niin kuin tälleen Vornan tekniseltä puolelta siinä, että meillä on niin kuin tärkeää mennä tässä Vornassa silleen tässä API-lähestymistavalla, eli pystytään niin kuin tekemään niin kuin teknisesti helposti integraatioita eri lähdejärjestelmiin, eli niin kuin, että ne sopimukset ei todennäköisesti tai ehkä jopa toivottavasti ole niin kuin alun perin meidän Vorna ID-järjestelmässä, vaan jossain niin kuin muussa järjestelmässä niissä organisaatioissa, mutta sitten ne niin kuin tuodaan sieltä ihan teknisesti rajapintojen kautta Vornaan, ja Vorna sitten niin kuin näyttää niitä tässä IAMI-ratkaisussa ja niin kuin mallintaa niitä pääsynhallinnan mielessä, mutta että yleensä nämä kaikki niin kuin tiedot sitten loppupeleissä kuitenkin tulee muista järjestelmistä, ja niin kuin ne on ihan tämmöisiä rajapintoja, joiden kautta automaattisesti siirretään tietoa, ja sitten Vorna palvelee sen mukaisesti, ja silloin se on myös sikäli hyvä, että sitten jos joku sopimus muuttuu tai lakkaa tai muuta, niin silloin automaattisesti lähdejärjestelmästä sitten tuodaan se tieto saman tien myös Vornaan, ja Vorna sitten pystyy huomioimaan nämä muutokset näissä pääsynhallintapäätöksissä. Oikein mainio. Ja mulla itsellä tuli tässä mieleen, että tämähän on silleen hankala asia, koska me ollaan käyty tästä hyvää keskustelua muutama päivä takaperin tällä samalla porukalla. Yleensä tämä vaatii myös tältä palveluntarjoajapuolelta vähän sellaisia arkkitehtuurillisia päätöksiä ja rohkeutta, koska nimenomaan vanhaan järjestelmään täyden automaation tuominen voi olla raskasta. Eli yrityksellä olla halua lähteä siihen, että nyt me siirrytään suuruuden ekonomiaan ja poistetaan ylimääräinen, tarpeeton ja tehdään tällaiseen järkevän arkkitehtuuriin niin, että se aika ei kulu ihmisillä toistensa tunnuksien tekemiseen ja valtuuttamiseen, vaan järjestelmät juttelee rajapintojen kautta ja sitä kautta tehdään se tehokas putki. Koska se liiketoiminnanhan pitää keskittyä siihen, mikä heidän ydin on, eikä siihen, että he keskittyy oman IT-hensä siinä ja yrittää IT:n avulla paikata reikiä tekemisessä. Sano vaan, Pekka, saa keskeyttää. Joo, tuo on mielenkiintoinen asia kanssa tämä, että mitä edellytetään näiltä järjestelmiltä, kohdejärjestelmiltä. Ja se on niin kuin ikävää, että vaikka IT-arkkitehtuurit on muuttunut, niin kun tehdään tämmöistä in-house-kehitystä, kustomoituja järjestelmiä, niin jostain syystä niin devaajat edelleenkin tekee, voi sanoa enemmän tai vähemmän client-server-arkkitehtuurin mukaista verkkosovellusta. Ja se mindsetti on hyvin voimakkaasti applikaatiotasolla eikä siellä palvelutasolla, jossa ulkoistettaisiin se kaikki, mikä liittyy pääsyn hallintaan. Se on myös sellainen, että IAMI-konsulttien pitäisi tarjota tämmöistä koulutusta devaajille, että miten mallinnetaan näitä pääsyoikeuskohteita, koska tyypillisesti se on niin, että liiketoiminta, joka tilaa näitä järjestelmiä, niin he tietää niin kuin omat taskunsa, että mitä niitä järjestelmiä pitäisi tehdä, toimia. Ne kirjoittaa, hyväksyy toiminnalliset määrittelyt ja sitten devaajat on tosi hyviä koodaamaan sitä sovellusta. Mutta sitten tämä pääsynhallinta, että miten me tukeudutaan siihen
olemassa olevaan infraan, jota on rakennettu tälle yritykselle, ja teknologiat, jotka on tarjolla, ettei me kovakoodata näitä onnettomia ratkaisuja sinne applikaatioihin, koska sen jälkeen ei ole niin kuin tavallaan pelastettavaa, että ei ole mitään isoa kouraa, joka menisi sinne applikaation sisälle, että hei, että nyt tehdäänkin näin päin. Sitten mennään sen niin kuin koodin, sen ratkaisun ehdoilla, ja jälkeenpäin niin näiden järjestelmien niin kuin uudelleen reivaaminen pois siitä applikaatiospesifisistä access control ratkaisuista sen infran tekemiin päätöksiin on todella vaikeaa. Koulutustarvetta tällä alueella niin tarvitaan, tai on tarve sille. Joo, siis ihan vaan, mä oon tästä todellakin täsmälleen samaa mieltä, ja meillä tuntuu olevan vähän semmoinen, niin kuin, toivottavasti mä nyt en loukkaa ketään näin sanoessa, mutta meillä tuntuu vähän olevan välillä sen niin kuin kehittäjän ja sen sovellusarkkitehtuurin välillä semmoinen pieni käppi, että devaajat tosiaan, just niin kuin sanoit, niin tykkää tehdä sitä omaa asiaansa, ja ei aina mietitä niin kuin sitä tunnistamista, että se on itse asiassa yksi olennainen tunnistamisen ja niiden käyttövaltuustietojen välittäminen on aika olennainen osa sitä sovellusarkkitehtuuria, ja helposti mennään sitten siihen halpaan, että ajatellaan, että me osataan tämä ja me tehdään tämä niin kuin me ollaan aina tehty, ennenkin tämä tehty. Ja sitten saattaa käydä niin, että se sovellus ei ihan täysin välttämättä toteuta sitä, mitä siinä arkkitehtuurissa oli suunniteltu. Et me päädytään sitten sellaiseen tilanteeseen, että me tehdään se sama asia moneen kertaan jokaisessa sovelluksessa erikseen. Mä ehkä jatkaisin vielä tuossa tämän kaikkien tunteman NIS2 kanssa. Ja siellä on yksi tämmöinen ihan niin kuin fundamentaali vaatimus, että käyttöoikeudet pitää auditoida. Ja nyt kun meillä on tämmöinen perinteinen IAMI-ratkaisu, niin joo, hei, me auditoidaan nämä security groupit. Mutta se on oikeastaan niin kuin aika häviävän pieni osa niistä todellisista käyttöoikeuksista, jotka kuitenkaan on siellä security groupeissa, siellä AD:ssa tai Azure AD:ssa. Että siellä on hyvin paljon näitä tietoja kuitenkin piilotettu näiden sovellusten sisälle. Ja sitten meillä onkin yhtäkkiä niin, iso määrä erilaisia sovelluksia, että me ollaan vaan niin kuin se karkean tason pääsynhallinta auditoitu, mutta me emme pysty auditoimaan niiden sovellusten sisäisiä tietoja tekemättä aina sovelluskohtaisia auditointeja, ja sitten ei niihin edes ole ohjelmoitu näitä auditointitoiminnallisuuksia. Ja tässä, että tämä Vorna-idea olevin mallisessa ratkaisussa, niin mitä enemmän me keskitetään sitä päätöksentekomateriaalia sinne keskitettyyn palveluun ja federoidaan sitten niitä tietoja auktorisointihetkellä näille kohteille, niin silloin me pystytään myöskin hyödyntämään näitä keskitettyjä auditointiratkaisuja, joita on jo olemassa, eikä tarvitse toteuttaa sitä niin järjestelmäkohtaisesti. Kiitos. No, tuossa tulee onko meillä aikaa vielä, mutta tuossa tulee hyvä aasinsilta just siihen, että tämähän täytyy olla ihan niin kuin organisaation siellä IT-strategiassa. Että se täytyy olla niin kuin organisaatiossa tehty päätös, että me tehdään se käyttövaltuutus aina johdonmukaisesti tietyllä tavalla. Jos se jää siihen, että toivotaan, että meidän hankkimat sovellukset kyllä tukee tätä, niin se ei toteudu, vaan se pitää olla strateginen päätös, että meidän käyttövaltuushallinta on johdettu ja hallittu. Mä haluaisin vielä kysyä, että onko tuolla kuulijakunnassa kysymyksiä tai saa myös kommentoida, miltä toi teknologiademo vaikutti, ja myös muuta palautetta saa antaa joko nyt tai myös myöhemmin. Mieltä rohkeimmista yritän muistaa sitten nimen jälkikäteen, että voidaan jatkaa keskustelua, jos joku sieltä uskaltaa jotain sanoa.
Mä voisin Mikko näyttää linjoilla, niin Mikon kanssa me ollaan näistä sparraatu joskus, että miten Mikko kuulostaa tämä? Morjesta Kari ja muutkin. Tämä oli ihan makea nähdä tämä demo kyllä ikään kuin toiminnassa, että Olevi ja Vorna saanut lyötyä hynttyyt yhteen, ainakin noin niin kuin teknisellä tasolla. Ehkä se mitä tuossa, niin kuin, mikä mun mielestä on se mielenkiintoisin juttu tuossa, ja josta olisi ehkä ollut hauska kuulla enemmän, on tavallaan se, niin kuin, tai sitten mä vähän missasin jotain, mutta on se tietomalli, että miten niitä niin kuin valtuuksia voidaan siellä Vornassa mallintaa. Että se on ehkä se, missä sit niin kuin, mistä tulee se suurin lisäarvo tai on niin kuin erottava tekijä kaikkien muiden niin kuin IAM-ratkaisuiden osalta. Otetaan tuosta korvan takia joku blogipostausajatus. Joo, mutta siis toi on semmoinen varmaan monien kanssa siitä puhunutkin aikojen saatossa, mutta itsekin työskennellyt konsulttina monesti niin kuin B2B-IAM-hankkeissa, ja siinä törmätään tosi usein siihen, että markkinoilta ei löydy ratkaisuja, jotka niin kuin ymmärtäisi mallintaa just semmoista sopimuspohjaisia valtuuksia, jossa niin kuin käyttäjä edustaa organisaatiota ja organisaatiolla voi olla erilaisia sopimuksia ja ne antaa erilaisia oikeuksia. Ja tavallaan se, mitä niin kuin kerrassaan mainio R5 tietomalli aikanaan ratko, mutta tällä hetkellä ei oikein markkinoilta löydy sellaisia. Että toi on semmoinen, mitä ehkä kannattaisi kyllä rummuttaa aika kovastikin. Kiitos. Otetaan tuosta vähän sellaista. Tähän vaiheeseen sille lyhyesti mainita siitä, että siinä Vornassa tavallaan, kun tuossa kuvassa on tuo valtuutettu kolmasosapuoli, niin siinä Vornan mallissa niin sekin teknisesti tai tietomallillisesti tehdään sopimuskäsitteen kanssa, että tässä on tavallaan niin kuin yksi sopimus, mikä mallinnetaan siinä, että meillä on palveluntarjoaja ja asiakasyritys ja sitten toinen sopimus, mikä tehdään niin kuin asiakasyrityksen ja sitten tämän valtuutetun kolmannen osapuolen välille, jossa niin kuin sitten annetaan sinne asti ne oikeudet, eli se tietomallillisesti menee edelleen sopimuksilla, mutta noin tarkemmin ajateltuna niin pitää varmaan tehdä niin kuin ihan oma esityksensä siitä asiasta, mutta näin lyhyesti ajattelin vastata vaan, että sopimus siellä on siinäkin välissä. Mä jatkaisin, mihin Mikko jäi, että nämä valtuutukset, niin se, että organisaatio antaa käyttöoikeuksia omalle edustajalle, jota kutsutaan käyttäjäksi, niin se on tietyn tyyppinen valtuutus. Organisaatio vastaa omista käyttäjistä. Mitä tahansa he tekevät niin kauan kuin sillä käyttöoikeuksilla on sen organisaation hyväksyntä. Ja sen takia se on hyvin tärkeää delegoida näiden käyttöoikeuksien ylläpidon operointi niille sidosryhmille itselleen. He ovat itse antaneet sen käyttöoikeuden, toki meidän palveluntarjoajan sallimissa rajoissa. Mutta sitten kun tullaan näihin sidosryhmien välisiin valtuutuksiin, se voi hyvinkin olla, että sillä valtakirjan antajalla ei ole mitään sopimussuhdetta sen palvelun tarjoajan kanssa. Mä voin antaa valtakirjan vaikka Karille. Sinä saat edustaa minua tuolla vakuutusyhtiössä, mutta mulla ei ole mitään sopimusta sen vakuutusyhtiön kanssa. Ja se on aivan pätevä ja se on niin kuin täysin pätevä, kun Kari marssii sisään konttoriin, esittää valtakirjan, että hei, mä otan Pekalle vakuutuksen. Hänellä ei ole aikaisemmin ollut mitään vakuutusta. Ja tämä sama pitäisi pystyä tekemään myöskin siellä sähköisissä palveluissa. Ja silloin puhutaan näistä sidosryhmien välisistä valtuutussuhteista, jotka sitten periytyy
sen valtakirjaketjutuksen kautta, että mitä kaikkea se Kari saa siellä sähköisissä palveluissa tehdä, mutta näin. Joo, siis tuostahan taitaa käsittääkseni olla jo joitain hyviä mallia, joitain niin kuin mallitaksonomioita siitä, että minkälaisia esimerkkejä niitä valtuutuskohteista saattaisi olla, mutta se onkin tosiaan sitten just aikamoinen jumppa. Toki miettiä ne kohteet ja kuvata ne. Ollaan yliajalla muutaman minuutin. Mä stoppaan tuolta nauhoituksen ainakin, mutta voidaan jäädä vielä keskustelemaan